Hello! Tänään yritetään ajaa 300 kilsan lenkki Lahdesta Lahteen. Tässä on taas Random Neurus pitkän matkan pyöräilijöiden säännöt, eli 20 tuntia on aikaa. Tarkoittaa, että keskinopeus pitää olla vähintään 15 kilometriä tunnissa. Taukoja saa pitää kuinka paljon vaan. Ekstra jännitystä mulle tuota, että viimeinen juna menee tuossa 20:12, niin aikaa onkin vaan 16 tuntia 20 minsaa ja hassasin vielä tuossa alkusäädössä itse ekstra vartin, niin nyt ollaan jo siitä hieman myöhässä. Kymppi täynnä, 8.41, 9 astetta, viileetä, 14 pitäisi nousta. Nyt ei viitti edes laskea, että paljon jäljellä. 29 kertaa sama. Yes. Nättii. Nämä randotikut, eli aika-ajotikut on kyllä hyvät. Saa tämmösen erilaisen asennon. Toivon, ettei kädet puudu niin paljon tällä kertaa. Sitä paitsi tää menee vähän aerommin, niin eron huomaa nopeudessa jopa. 20 kilsaa. Vielä kulkee. Ei silleen ihme. Tämmöstä työmatkaa mä ajan kerran viikossa. Se on se mun harjoittelu tätä varten. Vähän kyllä jännittää, koska 200 jo tuntuu ja ei tässä nyt sellään kummemmin ole tehnyt näitä pitkiä lenkkejä. Väistämättä tulee myös pimeä ajoa. Positiivinen puoli tässä reitissä on se, että nousumetrejä pitäisi olla niinku samaa luokkaa kuin sillä 200. Eli suhteessa tämän pitäisi olla niinku tasaisempi, vaikka ei sekään nyt mikään vuoristoreitti ollut. Toivotaan näin. Yksi taktinen voisi olla niin kuin just 10 välein muistaa syödä jotain, niin kuin ihan mitä vaan. Otetaan nyt näitä vauhtikarkkeja muutama tästä. Saadaan vauhtia. Noniin, 30 täynnä. Ei nyt viitti juhliin, vaikka nyt se onkin se 1/10. Vielä on ihan mukavaa. Tässä varmaan vähän popsii jotain myös tämän mun uuden säännön mukaan. Kiitos. Sen verran mä yritän tässä taktikoida. Annan vauhtia tippua näissä ylämäissä. Niin pitkä päivä, että ei kyllä varaa hapottaa yhtään. Käännetään. Neste matkakeidas. Nyt on pakko katsoa. Oliko tää kontrolli tässä? Neste Kausala. Tai Kausala 41. Joo, no jatketaan matkaa. Tässä kuluu taas minuuttia. Arvokkaita minuuttia. No menin graveliksi. Tässä hassaantuu minuutteja. Klassinen Dallas-pulli. Pientä ivestä.
No niin, eka leima leimattu. Täällä painetaan taas seuraavaksi kontrollista 46 kilsaa, eli 100 kilsaa pääsi lasetella, mutta ellen väärin katsonut, niin 70 kilsan kohdalla olisi vielä viimeinen ruokakauppa. Ja vesielementti. Nice. Iitin kirkon kylä. – 50 kilometriä Iitin nurkilla. Vielä kulkee, mutta eikä ihmekään. Vaikeus on tuskin lineaarinen. Mitä pidemmälle mennään, niin sen vaikeammaksi homma muuttunee. Vielä kova meno. Peurallekin tieto. Tää on aika peuralainen. Peuraa. Jaalan S-Market pitstop. Vähän vesipullo täyttöä ja lakuumessiin. Tästä onkin sitten 76 kilsaa sinne tokalle kontrollille. Pitkä pätkä. Aikamoinen sää kyllä. Verla. Eli jos muistan oikein, niin Ruska ultrailupyöräilytapahtuman tämän vuoden starttipaikka. Jännä juttu. Varmaan itekin tässä jotenkin larppaan nyt vähän ruskahommaa yhden päivän verran. En tiedä onko näillä treeneillä mitään asiaa tänne. Ja vielä mennään eteenpäin. 80 kilsaa. Vesielementti. Randotikku kuvakulma. Amen. Sata kilsaa täynnä. Kulkee vielä, mutta huomaa kyllä, että jotenkin tää on jännempää. Tää on niin pitkä matka ja sitten tää, että mä painelen täällä jossain korvessa. Seuraava kontrolliin 45 kilsaa ja edellisestä kylästä 30 kilsaa. Toki täältä nyt voisi Kovasen sitten hätätapauksessa soittaa. Tätä vesielementtiä taas. Jaa, taidekeskus saunalla 21 kilsaa. Tuleeko päänauko? Kuinka vähän tarkkoja nämä nousumetrit on? 110 tai 120 ajettu
1087 nousumetriä. 1800 piti olla max. Tai jopa 1200 jossain. No, ehkä tää muuttuu ihan tasaiseksi kohta. Piti ottaa tästä nää crossikahvat pois, että sai nää tikkut mahtumaan. Ja samalla uusin nää tankonauhat. Ja on kyllä niinku itse tehdyn oloset. Eikä pelkästään hyvässä. Tein itse ja säästin. Mäkeä. Tää nyt ihan tasainenkaan on. Kohta tulee 1300 metriä nousua täyteen. Tuolla lehmät. Jatkakaa. Mäntyharja. Käytiin taidekeskuksessa tänä vuonna autolla. Sekin tuntuu aika pitkältä matkasta. Kontrolli 2. No niin, se oli toka kontrolli 146 kilsaa ja nyt 56 kilsaa kolmoselle. Aletaan suorittaa. Ja hyvin kulkee, mutta kyllä tässä niinku aika kisameininki on siihen vikaan junaan. Niin lihavan pää. No niin, mittari näyttää 167 kilsaa. Kyllä tässä niinku tuntuu, että tokan kontrollin jälkeen olisi vähän tasaantunut maasta ja vauhti noussut. 587 nousumetriin. Jos statsit pitää paikkansa, niin se on enää 200 jäljellä. Lähinnä alamäkeen ja tasasta loppumatka. On kyllä kiva ilma. Aika lämmin, sopivan lämmin nyt. Jännä nähdä, kun aurinko laskee, kuinka kylmäksi mennään. Pitää tarkistaa, mikä tää Harpala. Pari kauppaa vai? Suoraan vaan sit kontrolli. Vesielementti. $190 kilsaa ajettu. Varmaan semmoista viimeiset 50 kilsaa on ollut ihan hyvä fiilis. Jotenkin aluksi jännitti, että tuleeko tästä mitään. Hirveä univelkainen olo 2 huonosti nukutun yön jälkeen. Sitä eli tuolla keskellä ei mitään. No, edelleen ajetaan täällä metsikössä, mutta seuraava kontrolli on 12 kilsaa ja sitten se taitaa kääntyä tonne kohti Lahteen. Fiilis on ihan hyvä. 1833 nousumetri. Toi on kyllä toi nousumetrihomma joku ihan huijaus. No, tuskin tää 100 kilsaa on ihan jotain kiitorataa.
Saa nähdä paljon totaalisummaa oikeesti. Jaha. Päästään Nelostielle. Tästä tulee varmaan jännää. Toivottavasti ei pitkä. Pyörätie. Kyltissä luki Jyväskylä 91 kilsa. Aika pohjalla se on. Katsotaan nyt kun tulee 200 täyteen. Jee. 200. No tää on Hartola. Se edellinen oli joku muu. Olisiko tää? Neste Jari-Pekka. Leima paikka. No niin. Täällä mennään. Valot pyydessä ja heijastimet päällä. Vika satanen. Pakko laittaa paksumpaa hanskaa. Onneksi on mukana. Noniin. Nice. Kohta ei ole muuta kuin mustaa kuvaa. Ehkä valokeila. Huonoa elokuvausta. Heinolansu. Ai niin. Pikkuraportti 230 kilsaa. Yöajo. Toistaiseksi oli ihan mukavaa. Nopeuskin noussut. Jotenkin tässä vaipuu semmoseen pikkutranssiin. Polkee vaan ja kattelee. Toi on ollut hyvä toi 10 kilsan välein syö jotain. Välillä ei tee mieli ollenkaan, mutta koska se on aikataulutettu juttu, niin tulee kuitenkin jotain syötyä. Varmaan sen takia ajokunto on vielä ok. Jaa, auto ei oikein tykkää tästä mun lampusta. Nyt se on alaspäin. Kunnon männyn tuoksu. Pimeäks meni? Joku Kalkkisten tietää. 238 kilsaa. Oi. 250 kilsaa nyt. Red Bull. No niin, kokeillaan antaako Red Bull siivet. Eipä täällä kyllä näe mitään. Välillä vähän hajot vaihtuu. Tässä on taas vähän männön tuoksu. Sellainen on Kalkkinen. Kauppa mennyt kasilta kiinni. Kalkkisten silta. Vähän jyrkempää mäkeä. Pimeätä on. Jaa. Paljon sykkeitä. 106. Aivan järjettömiä mäkeä. 2500 metriä tuolta. Oot tuplat lopatusta. Ai. Reilu 20 jäljellä. 22-25. On mahisehtiä juna. Tällä ei tule täys katastrofi. Pitkästä aikaa katuvalot. Aika pitkään sai vetää tuolla vilkkopimeässä. No niin, on 20 jäljellä ja aikaa 1,5 tuntia. Toivottavasti nämä katuvalot jatkuu. No eihän se jatkunut. Tämmöistä 5 kilsaa
288. 288. Viimeiset kiusaukset. 10 jäljellä ja mäkeä vaan tulee. Mäkeä pukkaa. Alle 10. Ei tää helppoa. No niin. Viime metreillä vielä ekan kerran ketjujen tiputus. Nice. No niin. 40 metriä 300 mittarissa. Boing! Sieltä tuli. 300. Sinne se nyt laitetaan. Noniin, ajassa 23.49. Täällä ollaan. Sitten vaan junalle aika haipakkaa, ettei myöhästytä. Joo, ehdittiin junalle. On se kyllä kova laji. Ei olisi tullut tehtyä tätä jossain rankkasateessa. Mutta